Se on näköjään, se on baaritiskillä töissä. Baari, hei. Noniin. Noniin, onks sulla... Oho, otatko yhden viski? Sitä ei kyllä kiinnosta vittua, mitä sä oot kuule. Se veti kilarit, se vittu baari. Se vittu. Baari. Kyllä se. Baari Mikko veti vähän ite jotain tiskin takaa. No niin, joo, lähetään vittu. Kuulu. Investigate. Skibidi toilet. Hyvää kontenttia tässä selkeästi nyt. Joo vittu. Sunatse. Kuoleks lappe? Sano kun oot hullan, mä en niin. Kyllä muu. Mä immuuni. Tapas se. No niin vittu luuseri. Holy! Oh shit! Oh, mikä toi on? Heittäkää valo. Mä heitin. Kuva. Hyvä kontentti. Heittäkää se. Jone vittu, Jone yritä. Älä katsotaan. Pelastakaa apua. Tuu. Pääsis. Mä voin ressaa. POV, se saa purkaa. Mikä on fiilis tällä hetkellä? Mä toisin, että mun fiilis tällä hetkellä on ihan hyvä. Ai vittu! Apua! Ai se oli sulla. Meidän lääkintämies taiskelua täällä. Tämä on se kodito, joka asuu tossa kulmalla, ei tää on Joo. nykyisessä tilanteessa. Ai saatana! Oh no. Taitaa olla... Ai vittu, ku sä oot? Kaveri. Mitäs? Mitä kuuluu? Yksi äijä hukas. Ei vittu! Ei saatana! Venäjä! Ei vittu! Ei saatana! Vittu! Hehehe. Aha, noniin. Valli on se palli. Laita Jone! Jone nyt! Ai minä! Sä se vittu häkserni oot! Oh shit! Siinä on erikoismerkit! Rip. Mikä toi on? Vitu erikoismerkit, ei mulla oo tommosia näppäimissä. Yeah, I'm saved. Noniin. Kato, ei se tee mitään. Vitu luuseri. Tää on Agrossa. Se tulee. Vitu luuseri. Retardi. Vitu vammainen. Kato nyt sitä. Look at his stupid face. Joo. Ai, puukottaa vaan vittu. Tää on nyt vittu. Aamu, tykkäät sä tästä? Saa epilepsian kohtauksen, lopeta! Se on se sama vitu aamu. Mertsat tuli takaa. Ei kato, on saapunut. Jesus Christ. Mitä mulle tapahtuu? Tää vittu on äto. Ispilämies. No teleportaako se? No joo. Ai au! Vittu se on lähellä. Onks jotain sanottavaa? Jone kuoli taas. Kyllä ihan vittu.
Mikä vähän hitaa tää laite, mutta täytyy se myöntää. Kontentti ei ikinä vaan. Joo, Mikäs tää on? Lassi syötiin, se on end of story. Se on. Se oli Mitä vittua? semmoinen Hei! loppu siinä. Hei! Ja Jone jäi oven taakse.